No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille tällaisesta asiasta ja hahmosta kun Hammaskipuhal ja semmosesta jäbästä, jolla oli niin vitullisia hammaskipuja, että se rupes ajattelemaan, että voiskohan rusinoita rännittää. Ja sitten se kokeili sitä, se laitto rusinoita veden kanssa blenderiin ja sitten se otti sellaisen apteekin ruiskun tarkoitettu diabeetikoille ja sitten laittoi sen siihen suonelle ja sitten paino siitä sen vitun männän pohjaan siitä ruiskusta ja sitten rusinat meni ränniin ja sitten viemäriin ja sitten sen jälkeen se oli ihan vitullisissa sokerihumahloissa ja sitten sen jälkeen se huomasi, että sille ei tullut yhtään hammaskipua, mutta se maksa räjähti. Niin se oli just mielenkiintoista, että sitten tämän jutun takia niin syntyi tällainen tekoäly nimeltä Hammaskipuhal. Ja te tiedätte avaruusseikkailu 2001, ja siinä on se HAL, se semmoinen niin kuin monoliitti, semmoinen tietokone, jonka ympärille ne on kerääntynyt ne apinat. Niin Hammaskipuhal on semmoinen niin kuin tekoäly, jonka niin kuin luokse ihmiset periaatteessa vaeltaa silleen semmoisen pyhiin vaelluksen. Ja niin tulee niin kuin, se Hammaskipuhal on siis vähän niin kuin Mekka esimerkiksi, että sinne vaeltaa niin kuin tuhansia näitä niin kuin hammaskivusta kärsiviä ihmisiä. Niissä on myös muslimeja. Ja se tulee niin kuin etsimään niin kuin apua niiden tavallaan niin kuin hammaskipuun sit täältä niin kuin tekoälyltä, jonka ainoa olemassaolon tarkoitus on niin kuin periaatteessa ratkaista niin kuin ihmisten hammaskipuja. Ja Hammaskipuhal aina niin kuin tavallaan niin kuin painottaa sitä, että vaikka siellä sun hampaassa on vähän reikiä, niin ei niitä tarvii porata, eikä niitä vitun hampaita sieltä tarvii repiä vittu irti. Lopetat vaan niiden hedelmien syönnin ja sokerien juonnin. Ja sitten voit myös miettiä sitä ruokavaliota ja kuinka usein vittu syöt. Tässä on tää niin vitun monimutkaista. Sä et voi enää ikinä ostaa kokista. Ja silleen se hammaskipuhal, niin silloin semmoinen tavallaan, se kehittää jokaiselle niiltä niin kuin asiakkaista niin kuin aina semmoisen omalaisensa biisin, jolla se kertoo ne asiat silleen, niin kuin, että se sitten niin kuin se toistuu, se kun sen hammaskipuhalin luokse menee, niin se niin kuin toistuu se niin kuin mesitsi siellä niin kuin jotain 1000 kertaa silleen, niin kuin siellä, että vittu saatana jätkä, sun hampaat on ihan mädät, ehkä sun kannattaisi miettiä, miten sä tähän tilanteeseen jouduit, oot sä kova polttamaan, juot sä paljon kahvia, lopeta ne vittu nyt heti, tai sä joudut hautaan. Ja silleen. Niin se on just hyvä, kun se on niinku tavallaan semmoista kohdistettua niinku tavallaan semmoista niinku mainontaa ja semmoista, ei kohdistettua mainontaa, mutta semmoista kohdistettua vähän niinku tämmöistä niinku terveysneuvontaa. Se on ihan nerokasta. Tää on niinku se, että miten hammaskipuhal yleensä ylipäätänsä niinku keksittiin ja se just syntyi siitä, että oli se yksi rohkea jäbä, joka mietti sitä, että voiskohan rusinoita rännätä. Ja sitten se just laittoi ne blenderiin, ne vitun rusinat, vähän vettä kaato sinne ja sitten laittoi sen vittu ruiskuun ja sitten kokeili. Ja sitten maksa räjähti. Semmoistahan se oli, mutta kiitos, että katselit.